NIS 2 on, niin kuin nimestäkin voi päätellä, niin se on toinen versio. Tästä on ollut NIS 1, joka on ollut huomattavasti, siellä on ollut vähemmän toimialoja ja se on asettanut vähemmän vaatimuksia. Mä puhun, että siellä on niin 1- ja 2-korin toimijat, enkä vähättele kumpaakaan, vaan se on vaan tapa mun erotella, koska mä en ikinä muista, että miten nuo termit meni. Mutta siellä on keskeisiä toimijoita ja tärkeitä toimijoita. Molemmat kuulostaa tosi tärkeiltä, mutta nämä on oikeastaan vaan se, että on arvotettu toimialoja sillä tavalla, että toiset ovat vähän kriittisempiä kuin toiset yhteiskunnan kannalta. Siellä on energiaa, liikennettä, finanssimarkkinoita, digitaalista infraa, ICT-palveluita, eli OPSEkin on NIS 2 piirissä. Voin ihan tässä sanoa vettä, julkishallintoa, terveyttä, avaruusteknologiaa. Aika sillä tavalla niin kuin ymmärrettävää, että vesi ja sähkö kun otetaan meiltä pois niin, ja kaukolämpö, niin kyllä mua ainakin alkaa ahdistaa ihan kotioloissa ja töissäkin. Ja sitten on tärkeät toimijat, jossa on itse asiassa, tässä on paljon niitä uusia toimialoja. Eli siellä on posti-kuriiripalvelut, jätehuolto, kemikaaliteollisuus ja siihen liittyvät toiminnot, elintarviketeollisuus, no tämä koskettaa meidänkin maakuntaa aika isosti. Valmistavaa teollisuutta tietyllä toimialaluetteloilla, ei ihan kaikki valmistava teollisuus ollenkaan, mutta sieltä löytyy, sanotaan, että mennään sähkölaitteisiin, liikenteen kuljettamiseen liittyviin juttuihin ja tämän kaltaisiin, niin sieltä löytyy. Digitaalisia palveluita, vähän toisia kategoriaa ja tutkimustoimintaakin osittain. Eli nämä toimialat on sellaisia, että jos täällä toimii, niin nyt viimeistään kannattaa alkaa tarkistamaan, että olemmeko tämän piirissä. Mutta sitten se jännä, jolla täällä on niinku se iso vaikutus koko yhteiskunnan tasolla. Jo tuolla, että nämä organisaatiot, jotka ylittää keskisuuden rajan ja toimivat täällä, ja sitten valikoidusti myöskin ihan koko luokkaan katsomatta. Mutta sitten tulee se välilliset vaikutukset. Eli NIS 2 on sisään rakennettu vaatimus toimitusketjun kyberturvallisuudesta huolehtimisesta. Ja ihan niin kuin tietosuoja-asetuksessa se on sillä kuuluisalla rekisterinpitäjällä se vastuu, niin tässä tapauksessa se on näillä toimijoilla vastata siitä, toimijalla on vastuu vastata siitä omasta toimitusketjustaan. Ja niin kuin tämä yleensä menee, niin me kaikki halutaan, jotka ollaan vähän pienempiä toimijoita, niin toimittaa niille isommille toimijoille. Ja ne isommat on lähtökohtaisesti aika lailla NIS 2 piirissä. Ja heille tulee velvoite huolehtia toimitusketjustaan. Ja sitten appa jee, kun me ollaan siellä. Ne vaatimukset alkaa valua siellä meille. Eli jos teidän asiakaskunnassanne on näiden toimialojen toimijoita, jotka ylittävät keskisuuren organisaation rajan, eli voitte päätellä, että he ovat ehkä NIS 2 piirissä, niin kannattaa alkaa itsekin miettimään, että miten me vastataan, kun se kysymys tulee sieltä. Ja tämä on se, missä tässä on tietyllä tavalla tässä NIS 2 on se voima, että tämä aidosti tulee nostamaan koko yhteiskunnan kyberturvallisuuden tasoa. Se on positiivista yhteiskunnan häiriönsietokyvyn kannalta, mutta onhan se positiivista yleisesti meidän yritysten kyberturvallisuuden kannalta. Vaatimuksia. 5 Alluraa on tuohon laittanut. Eli meillä on siellä ensinnäkin se, että johdolta edellytetään vastuuta tässä asiassa. Käyn tämän tarkemmin läpi. Meiltä edellytetään riskienhallinnan toimintamallia, eli meillä pitää olla riskienhallintaan dokumentoitu käytössä oleva toimintamalli. Ja nimenomaan kyberturvallisuuden riskiä. En sano sitä joka kerta. Sitten siellä on niin sanottuja nimettyjä hallintakeinoja, eli siellä on luettelo asioista, joihin meidän pitää olla miettinyt riskiperusteiset toimintamallit, tekniset ratkaisut ja seuranta. Sitten sieltä löytyy semmoinen kyberhygienian terminaalla oleva, joka on vähän jännä juttu, kun se on vähän niin kuin noitten alla jo, mutta siellä on erillisluettelo vielä semmoisista hyvin konkreettisista asioista, mitä pitää olla tehtynä. Niitä pystyy katsoa yhtenä luettelona. Ja sitten meillä pitää olla toimintamalli ilmoittaa poikkeamista. Ja tässä kohtaa voi ottaa ihan ja peilata siihen tietosuojaan vaatimaan kuuluisaan 72 tunnin ilmoitusvelvollisuuteen. Tässä on ihan samankaltaisesta asiasta kyse. Ja tässä on aika monta muutakin yhtymäkohtaa tietosuojaan.
Tietosuojassa vaaditaan riskien arviointia. Siellä on tiettyjä toimenpiteitä, mitkä pitää tehdä riskiperusteisesti ja sitten pitää olla ilmoitusvelvollisuus. Ja sakkoja tulee, jos ei johto ole hoitanut asioita kuntoon. Rakenne on aika selvä. Johdon vastuu, riskien hallinta. 2 avainasiaa. Ja johdon vastuulla tarkoitetaan, voi sanoa, että voi ottaa osakeyhtiölain käteen ja katsoa, että sieltä löytyy hallitusta, toimitusjohtajaa, mutta täällä NIS 2 puhutaan myöskin muustakin toimimasta johdosta, jolla on vaikutusmahdollisuudet. Että jos olette johtoryhmän jäsen, niin tässä kohtaa kannattaa lukasta NIS 2. Hyvä. Ja puhutaan nyt niistä sakoista, kun menin sanomaan. Siellä riippuen siitä, että missä kategoriassa toimii, niin 10 miljoonaa 2% tai 7 miljoonaa 1,4% on ne maksimiarvot. Mutta en mä nyt näiden takia lähtisi tässä, koska se, että NIS 2 kun tulee voimaan ja sitten pitää toimia sen mukaan, niin imagollinen katastrofi on merkittävämpi todennäköisesti.